Älkää nyt saatana tapella siellä. Hei! Irti nyt! Irti! Eikö sun näet kuulukin asiat? Eikö sun on parempi ole puuttuu siihen? Joo. Näetkö niin... Tiedätkö periaatteessa seuraava biisiä kertoo tuollaista ultimaattisesta sotureista? Ai kertoo vain. Kertoo. Iron Maid. Eikös? Sinä kerron joskus vielä hieno tarina näistä arvoista. Aikoina oli sellainen hieno herra, joka taisteli, nätisti sanottuna.